Moikka ja tervetuloa työkyvyn ja hyvinvoinnin ylläpitämisen verkkokurssille. Mun nimi on Anne Jokisalo ja olen liikunnan lehtorina STO:lla Helsingin kampuksella ja vedän tätä verkkokurssia. Lyhykäisyydessä on myös tämmöinen videointro tähän kurssiin. Kaikki sama tieto löytyy kyllä myös täältä sivustolta kirjallisena, mutta jos tykkäät myös näin kuunnella asian, niin tervetuloa tähänkin mukaan. Tämä kuuluu pakollisiin YTO-aineisiin, eli yhteisiin aineisiin. Ja yhteiskunnassa ja työelämässä tarvittavien taitojen alle. Ja tämä kokonaisuus on 4 osasuorituksen summa. Niistä ensimmäinen on terveystieto, toinen on ergonomia, 3 on liikunta ja 4 on ensiapu. Ensiapukurssia ei kuitenkaan tässä verkkokurssissa suoriteta, se tulee sitten niin kuin tehtäväksi erikseen, mutta nämä 3 osasuoritusta tulet tekemään tällä verkkokurssilla. Ja ensimmäinen niistä, eli terveystieto, on hyvinvointisuunnitelman tekeminen. Ja se on ennen kaikkea omaa hyvinvointia, kuten tämä kurssi muutenkin, omaa työkykyä, omaa hyvinvointia, sen pohtimista, eikä mitään ideaalimaailman luomista tai mitään ideaaliesimerkkiä, ellei se nyt se oma elämä satu olemaan semmoinen, mutta siis pääasiassa se on ajatus, että mikä on mun hyvinvointini tällä hetkellä, mikä on mun työkykyni tällä hetkellä, pohdit sitä omaa hyvinvointiasi, liikuntaa, ravitsemusta, unta, lepoa, mielen hyvinvointia, sosiaalisia suhteita ja niin edelleen, että onko siellä joku palikka, mikä nyt olisi niin kuin eniten syö sitä omaa hyvinvointia tai työkykyä, niin keskityt siihen ja asetat jotain konkreettisia tavoitteita seuraavalle 4 viikolle. Se voi olla esimerkiksi, että pyrin saamaan unta paremmin, lähden nukkumaan samaan aikaan illalla, herään samaan aikaan aamulla, mitä tahansa, kunhan se on niistä omista lähtökohdista. Toinen osio, numero 2, ergonomia. Siinä tulee tehdä joko mahdollisella työpaikalla, työssäoppimispaikalla tai sitten ihan opiskeluympäristössä, niin ottaa joku päivä, joku hetki, jolloin havainnoit sitä omaa ergonomiaasi. Eli työskentelyasentoja, toistoja, oman kehon tuntemuksia, että onko siellä jotain, johon liike niin kuin kuormittuu, tai on huonoja asentoja tai huonoja työvälineitä tai niin edelleen. Havainnoit sitä. Tältä sivustolta löytyy sellainen lomake, jota käytät siinä apuna. Pohdit, mitä hyvää, mitä parannettavaa, miten voin itse vaikuttaa, miten joku muu niin kuin ylempi taho voisi vaikuttaa asiaan. Ja lisäät sen sinne kurssitehtävään. 3, eli liikuntasuoritus, pitää sisällään 10 treenituntia, vähintään 30 minuuttia per kerta. Eli ne listaat mukaan, pidät semmoista treenipäiväkirjaa, mutta ei pelkästään vaan, että no, kävelin koiran kanssa 10 kertaa, vaan sen pitäisi toteuttaa liikuntasuosituksia, esimerkiksi UKK-instituutin liikuntapiirakan pohjalta. Tarkoittaa sitä, että siellä pitää olla monipuolisuutta, kestävyysliikuntaa, joko hyötyliikunnan tai rasittavamman sykettä nostattavan liikunnan mukaan, lihaskuntoilua, liikkuvuutta, kehonhallintaa, noin 3 kertaa viikossa, jos ihan karkeasti yleistä. Nämä kaikki 3 suoritusta, hyvinvointisuunnitelma, ergonomian havainnointi ja treenipäiväkirja, lisäät kaikki sinne lopulliseen palautustehtävääsi ja palautat palautuskansioon kurssin lopulla. Ja sieltä mä sitten arvioin, että onko kaikki ne 3 osasuoritusta hyväksytty. Voi olla, että saa vaikka, että no ergonomia on hyväksytty, mutta liikuntaa pitää vielä täydentää, että se jää kesken. Voi olla, että hyvinvointisuunnitelma on hyvä. Laitan sinne, että se on osasuorituksena vaikka hyvä 4:n tasolla suoritettu, mutta 2 muuta jää. Mutta tosiaan tavoitteena totta kai, että kaikki 3 osasuoritusta saat suoritetuksi. Kurssiarvosana on tyydyttävä 1-5 välillä ja nämä kaikki 3 osasuoritusta vaikuttaa siihen lopulliseen arvosanaan, joka tosin tulee vasta sitten, kun se ensiapu kurssikin on suoritettuna. No niin, pidemmittä puheitta, ei muuta kuin työn iloa. Olkaa yhteyksissä, jos herää jotain kysyttää.